Suomessa ihan yleisin on tämä meidän 58,5%, eli puhekielellä puhutaan 14 karaatin kullasta. Meillähän saattaa olla periaatteessa 2 kappaletta ihan tismalleen samannäköisiä koruja, joista toinen saattaa olla jopa melkein 3 kertaa kalliimpi. Kultakorujahan on kovin monta erilaista pitoisuutta. Kultaa ei juurikaan valmisteta täysin puhtaasta kullasta, vaan sinne laitetaan aina seosmetalleja. Tyypilliset seosmetallit, kun tehdään keltaista kultaa, niin siellä on kuparia ja hopeeta. Riippuen aina sitten, että kuinka korkeapitoista tavaraa tehdään. Alimmat pitoisuudet, mitä meillä Suomessa myydään, niin lähtee siitä 37,5 pitoisesta ja mennään aina sinne 9,16 pitoisiin, mitä täällä meillä Euroopassa käytetään. Ulkomaalta lähinnä tuolta kaukoidästähän tulee sitten jo korkeampia pitoisuuksia. Siellä päästään pitoisuuksissa 960 pitoiseen kultaan, 969 pitoiseen ja se on siellä heillä se valtapitoisuus. Afrikan maissa myös on korkeampaa pitoisuutta. Siellä mennään pitoisuuksilla 87,5 ja siellä on sitten sitä variaatioa vähän enemmänkin, että siellä voi olla 830, 850, 875, mutta kumminkin huomattavasti korkeampia pitoisuuksia kuin täällä meillä Euroopassa käytetään. Kirjo on tosi suuri ja näin ollen myöskin se hintakin on kovin erilainen, että onko kyseessä 37,5 pitoista kultaa suhteessa 96,9% kultaan. Hintaerohan on ihan huikea, että sehän on sitten jo, ollaan koko luokkaa melkein 3 kertaa kovemmissa grammahinnoissa. Ja kun kullasta puhutaan, niin täytyy tietysti mainita vielä nuo kultaharkot, että sehän on sitten ihan oma tuotteensa ja nehän on niin sanotusti täysin puhdasta kultaa, että siellä on 4 desimaalin tarkkuudella on sitten 99,99 puhtausluokassa. Sitähän ei nyt varsinaisesti voi muuten tietää kuin leimoista, eli lähdetään siitä, että jos se on leimattu, niin sitä leimoista sen voi tulkita. Ja koruhan voi tietysti olla kultaa, vaikka siellä ei ole leimoja, mutta sitten tarvitaan jo vähän apuvälineitä siihen, että voidaan käyttää siihen röntgentestiä tai ominaispainoa mittailla ja sitä kautta sitten selvittää, että onko meillä kyseessä kultakoru vai ei.